Stop! Nyt on mun kaveri. Pelatkaa tätä, tämä on suosittu peli. Ei ne edes tiedä mikä tää peli on. Tämä on siis hyvä peli. Ei ne edes tiedä mikä tää peli on, koska mä en tätä alusta. Pelataan Robloxissa, tämä on hyvä peli. No ei tiedä, että mitä peliä sä tarkoitat. No olen sitä. No jos tietää, jos ne katsoo tätä. Tai jotka pelaa Robloxia ja on pelannut tätä. Sitten tietää Juha. Mä. Se kuulosti äsken, kun sä sanoit, että pelatkaa tätä peliä, niin se kuulosti äsken jotain pizzeriailta tai kokilta, joka suositteli sen ruokaa. Aina, pelatkaa tätä peliä. Joo, toi kuulosti ihan sieltä. Niin kuin toi, kuka se oli? Mikä se oli? Ei kun en mä muista. Pitääkö mua ostaa vielä, jos on rahaa? Rahaa meillä ois. Rahaa meillä ois. Jos on rahaa. Kuka haluaa, että mä ostan hyvän pyörän? Minä. Okei. Tai mopon. Osta mobo. Osta Mobo. No mopo maksaa enemmän kuin täysin työ. Ei tulla enkä tukea. Tai siis työ. Mitä on nähty? Voiko tää nostaa? Oikein. Nyt mä ajan varaa tohonkaan. Joo ylös. Mä mun mennä ylös. No ylös, kun ei mitään. Pois.